Viime vuonna Heikin uudistuksen kesäjuhlat oli Rovaniemellä. Tunnustan teille kaikille, että lähdin sinne vähän vastahakoisesti, kun se on niin kaukana. Sieltä on lyhyt matka etelään, mutta etelästä on pitkä matka sinne Lapin perukoille. Olin niin väärässä. Palatessani junassa olin niin liekeissä, että meni varmaan ainakin joulun asti sillä hengellisellä virralla, joka aukeni Rovaniemellä. Ja tuo Huhtalan Marko, kun on semmoinen fundamentalisti, oli oikein kotimaan pistänyt maksetun ilmoituksen, että kun Jumalan sanaa julistetaan niin kuin se on kirjoitettu ja seurakunta ylistää Herraansa, niin Jumalan valtakunta ilmestyy ja ihmeet ja merkit seuraavat. Ja niin sillä Rovaniemellä totesi tapahtui, että on todeta muuta kuin kirkkokäsikirjan mukaisen. Oho, jaha, korva kuulee taas. Oho, sairata harmiin. Oho. Siis yksinkertaisesti, kun Jumalan sanaa julistetaan niin kuin se on kirjoitettu ja seurakunta ylistää ja sitten rukoillaan, niin Jumalan valtakunta ilmestyy. Amen. Ja mun oli pakko kokeilla sitä, kun mä olen kuullut ulkoinen. Siis jos hän on fundamentalista, mä olen se banaani. Ja niinpä järjestettiin Mikaelin seurakunnassa talvipäivät, joiden idea oli se, että julistetaan Jumalan sanaa niin kuin se on ja seurakunta ylistää ja palvoo Herransa. Ne oli tuollainen reilun sadan uskovaisen kirkkulin kokoontumisajot. Ja siitä huolimatta, vaikka oli tarkoitettu pelkästään uskovaisille, niin ainakin 5 ihmistä tuli uskoon. Että mä ymmärrän, miten ne siinä oli eksyneet. Ja kun Jumalan valtakunta oli totta, niin ei voinut mitään muuta kuin ottaa se vastaan. Mä toivon, että näille juhlille kootaan, että Jumala todellakin kutsuisi, niin kuin tämän päivän teema on, ihmisiä näkemään. Jumalan valtakunta on totta. Uskontojen vaisemassa tylsää, ikävää hengausta, vaan ennen kaikkea se on täynnä elämää ja Jumalan voimaa. No tänään ei kuitenkaan puhu hikkuloinnista, vaan puhun armosta. Koska armo on viime aikoina entistä syvemmin ja syvemmin tullut sydämelle, kun näitä on tullut hiljalleen keski-ikäiseksi vanhaksi miehiksi. Ja vaan kyynistynyt, kun katselee maailman menoa ja meitä uskovaisia siinä samassa. Enkä puhu vain armosta, enkä edes tupla armosta, vaan tripla armosta. Meidän isä, poika ja pyhä henki. Ensimmäistä armoa on se, että Luoja on luonut meille, meidät tänne maailmaan ja antanut meille kaikki ne lahjat, mitä me elämässä tarvitsemme. Armosta. Jokainen meistä on täällä Jumalan suuresta armosta ja rakkaudesta. Sen jälkeen hän on lähettänyt meille poikansa lunastaja, joka on kuollut meidän syntien tähden, sen tähden, että me ollaan erossa Jumalasta, meidän syntisen luonnon tähden. Yksin uskosta tuohon, yksin armosta, yksin Kristuksen tähden me ollaan pelastettuja. Ja sitten vielä tuo kolmas arvo, joka erityisesti liittyy hengen uudistukseen, meidän pyhittymisemme. Hän on lähettänyt pyhän hengen tekemään meistä niitä uskovaisia. Ja kaikki se, mitä me hengellisesti olemme, on armoa. Ja kuinka usein me uskovat unohdamme sen, että me vaan korotamme sitä armoa ja itseämme, vaikka kaikki se on Jumalan lahjaa. Ja Jumalta se on oikeudenmukaista tietysti tähän, ja kun se meidän matot alta ja löisin kunnolla rähmäleikkuun jotkut suuret saarnamiehet, jotta nähtäisiin, että kaikki, mitä me hengellisesti olemme, on Jumalan armoa meitä kohtaan. Jeesuksen ristin kuolema, se on tietysti kaikista tärkein. Se on tärkeintä armoa, koska siinä on meillä pelastus ja ikuinen elämä. Ja yksin ja vain ainoastaan siinä. Siitä on paljon puhuttu, mutta yllättävän vähän tänä iltana. Onneksi nämä laulut ovat olleet selkeä julistusta Jeesuksesta ja Golgatan verestä. Mutta tänään en puhu Jeesuksen näkökulmasta, vaan ennen kaikkea Isän näkökulmasta. Siitä, mitä on se Isän rakkaus, kun hän katsoo poikansa kuolemaa Golgatan ristillä. Siihen ehkä johtavat se, että olen tullut hiljattain isäksi ja parivuotias ja vielä pienempi vesili sillä kotona iskeä odottavat. Minun tuo Isän rakkaus oikeastaan selkeni vasta lukioiässä. Olin käynyt rippikoulun ja ennen rippikoulua uskoin, että
hyvät ihmiset menevät taivaaseen ja huonot ihmiset helvettiin. Mutta rippikoulussa väännettiin kunnon viidestäisen tapaan oikein rautalangasta, että vain usko Jeesukseen pelastaa. Ei hyvät ihmisetkään pääse taivaaseen, jos ei usko Jeesukseen. Ja sen ymmärsin aikoinaan. Se oli täällä kovalevyselle laitettuna. Mutta sydämen uskoksesta tuli vasta, kun siihen tuli jokin logiikka, joka onkin rakkaus. Kun kohtasi ensin rakkauden, ymmärsin, että joku oikeasti voi kuolla toisen puolesta, koska rakastaa niin paljon. Se oli teinipojan sydämelle itsestään selvää. Ja samalla myöskin ymmärsi sen, mitä suurta tuskaa isälle on tuottanut nähdä poikansa kuolevat. Kuinka suuri rakkaus isällä on meitä kohtaan. Ja nuorena miehenä tuo pääsiäisen passio, eli siihen liittyvä intohimo ja kärsimys, oikein sellainen kunnon Weltschmerz, maailmantuska, se oikein ruokki nuoren miehen rakastunutta sydäntä. Erityisesti se isän valtaisa tuska ja valtaisa rakkaus. Pyhä Henki kutsuu jokaisen pelastukseen ja isän yhteyteen. Luukkaan evankeliumin 15. lukussa on kolme Jeesuksen vertausta. Ensimmäinen kertoo yhdestä eksyneestä lampaasta, kuinka 99 lammasta jätetään, jotta tuo yksi kadonnut löytyisi. Samalla tavalla taivaassa juhlitaan jokaisesta syntisestä, joka kääntyy. Kerrotaan kadonneesta hopearahasta, tällä kertaa naisen näkökulmasta. Kun tuo kadonnut hopearaha löytyy, kuinka suuri on ilo ja riemu siitä, että kadonnut on löytynyt, samoin taivaassa juhlitaan, kun syntinen tekee parannuksen. Ja kaiken oikeastaan koko yhteen kertomus kuplaaja pojasta. Pojasta, joka ottaa puolet isänsä omaisuudesta, hylkää hänet, kärsii vieraalla maalla, mutta tekee parannuksen ja palaa. Ja isä rakkaudessa ja armossaan ottaa pojan vastaan. Jos jollakin teistä on 100 lammasta ja yksi niistä katoaa autiomaahan, niin totta kai he jättää ne 99, lähtee sen kadonneen perään ja etsii, kunnes löytää sen. Tuo Jeesuksen vertaus oli tarkoitettu fariseuksille. Hän kertoi elämän esimerkkin elämästä. Jos teillä on 100 lammasta ja te hukkaatte yhden, niin kaikki pahat ihmisetkin, pahat fariseuksetkin, lähdette etsimään sitä kadonnutta lammasta, tietysti. Jos kerran te pahat ihmisetkin etsitte yhtä kadonnutta lammasta, niin totta kai Jumala, joka on täydellinen rakkaus, etsii sitä, joka on häneltä kadonnut. Isä siis keskittyy kadonneisiin rakkaisiinsa. Tänäänkin hän etsii erityisesti niitä, jotka ovat häneltä hukassa, joilta puuttuu yhteys elävään Jumalaan. Eihän niitä 99 hylännyt. Omistajana hän lähti kadonneen perään. Pahimmat saivat huolehtia siitä laumasta. Samoin me paimenet saamme huolehtia Herran laumasta, kun hän itse etsii niitä, jotka ovat kadonneet, koska me emme pärjää riittävästi, koska meillä ei ole samanlaista rakkautta kuin hänellä. Kadonneista hopearahasta todetaan, yhtä lailla sen sanon teille, iloitsevat Jumalan enkelit yhdessäkin syntisestä, joka tekee parannuksen. Kuinka Jumala riemuitsee, kuinka taivaan enkelit riemuitsevat, kun kadonnut löytää koteen. Ja sitten tuo huipentuma, tuhlaajapoika kertomus. Ja tuhlaajapoika, joka palaa viitettyjä elämää, holtitonta elämää kortteen parissa. Niin hän lähti isän luo. Kun poika oli vielä kaukana, isä näki hänet ja heltyi. Hän juoksi poikaa vastaan ja sulki hänet syliinsä ja suuteli häntä. Minun poikani oli kuollut, mutta hän heräsi eloon. Hän oli kadoksissa, mutta nyt hän on löytynyt. Niin alkoi iloinen juhla. Mitä on se isän rakkaus?
mitä on se isän arvo. Kuluneen vuoden aikana olen saanut kokea kolme kohtausta tällaisesta isän rakkaudesta. Tässä ihan hiljattain katsoin amerikkalaista hyvyttä elokuvaa, jossa oli koskettava kohtaus. Isä oli sairastunut ja oli puolivuotiaana. Poika tuli hänen luokseen. Isä ei ollut koskaan osannut kertoa rakkaudestaan, vaan hän ilmeisi sitä keräämällä harvinaisia kolikoita. Se oli ilmentymä hänen rakkaudestaan poikansa kohtaan. Eikä poikakaan osannut kertoa sitä, että ymmärsi sen rakkauden kertoa siitä, kun se puolivuotiaana hän kirjoitti kirjeen, koska ei osannut sitä sanoa. Hän kirjoitti kirjeen, luki sen ja isän kyyneleillä, silmissä oli kyyneleitä. Isänä ymmärsi täsmälleen, mistä oli kysymys, jostain pyhästä, lapsen ja vanhemman välisessä suhteessa ja rakkaudesta. Toinen esimerkki isän rakkaudesta on vuoden takaa hautajaisista. Isä oli kuollut. Hänellä oli 20-ikäistäni poikaa ja tytär puoli, joka oli vähän vanhempi. Tuo isä oli puolisonsa kanssa ollut tuon tytären kanssa. Hän oli saanut teiniellä kuoromatkalla Italiassa reilun viikon ajan. Yhtenä iltana tuo tytär kertoi, että hänen isän puolensa itki. Iso raavas turkulainen mies itki. Ja hän kysyi miksi. Koska minulla on niin ikävä poikia, koska pojat eivät ole nähneet. Se ilmesi isän rakkautta, isän ikävä, Jumalan ikävä, kadonneeseen lapsiinsa. Ja kolmas kertomus, koetan sen. Se on jo kouluvuosilta. Eräällä koulukaverillani oli iso veli, joka oli 2-3-vuotiaana ja jäänyt peruuttava rekanaudin ja siitä edelleen oli sairaalassa. En tiedä, pystyykö edes kommunikoimaan kunnolla vanhempiensa kanssa. Ja teini-ikäinen pikkuveli ihmetteli, miksi vanhemmat pitävät häntä edelleen erossa. Miksi vanhemmat hänestä välittävät, eikö olisi parempi niin sanotusti ottaa letut irti. Näin näytti teinipoika. Tai isä näyttää. Joka kerta käydessään sairaalassa. Isä tei äiti heidän poikaansa, joka makkaa etkuissa. Vai näkee pienen kaksivuotiaan, joka huutaa isänä ensin. Ei siis voi kysyä, onko tämä elämä arvokasta. Se oli kommentti myös eutanasia. Kun poika on vielä kaukana, se ei kertoo. Jumalan lapsia tai kaipaa.
On ne henkilöitä, jotka ehkä ovat yrittäneet jopa erottaa toisia ihmisiä itsestä hänen yhteydessään. Ja Jumala rakastaa, ja Jumala kaipaa, ja Jumala itkee. Isä itkee taivaassa. Ilmestyskirjassa sanotaan, hän on kuivava kaikki kyyneleet aikojen päättyessä. Uskon ei vaan meidän kyyneleensä, vaan Isä Jumala kuivaa myös omat kyyneleensä. Kaikki omani ovat perillä. Ei enää ketään vaan päällä, vaikka täällä tarvitsi itkeä. Tuhlain poika, mikä oli hänen suurin syntinsä? Porttoudella hän vahingoitti itseään. Isän neuvot, Jumalan laki, on vain meidän varillemiseksemme. Hänen suurin syntinsä oli se, että hän hylkäsi isän, eli Jumala. Tänä päivänä moni hylkää Jumala. Ehkä tänään tässä kirkossakin on joku, joka on tietoisesti päättänyt hylätä Jumalan, mutta hän etsii. Hän kutsuu Pyhän Hengen kautta. Hän odottaa. Ja kun Jumalan luo tulee, silloin taivaassa juhlitaan. Kun kadonnut lapsi puhutaan sydämeen, silloin juhlitaan. Iloitsevat Jumalan henkilöt yhdessäkin syntisestä, joka tekee parannuksen. Jumalasta on aina ihanaa, kun hänelle puhutaan. Vaikka me puhuisimme meidän ikuisia muinaislistoja, on ihanampaa se, kun lapsi puhuu isälle, kuin se, että täysin vaikeinen. Mutta sitten tulee tuon kertomuksessa myös tuo kuuluisa toinen poika. Toinen poika, joka on kyllä isänsä luona, mutta närkästyy, kun toinen veli hyväksytään ja otetaan takaisin pojaksi. Nyt ei tule puhetta korvasyyhyn. Tuolla hienolla uskovaisella pojalla on kyllä yhteys isään. Hän asuu isänsä luona, mutta hän ei kasva rakkaudessa. Ja koska hän ei ole kasvanut rakkaudessa, hän ei voi ymmärtää isää. Hän ei voi ymmärtää isää, jolle se kadonnut poika on niin rakas, että hän on armosta valmis antamaan anteeksi aivan kaiken. Jos me emme kasva rakkaudessa, me emme voi isää, ymmärtää isää. Me emme voi ymmärtää isää, niin me on sydäntä. Miten sitten kasvaa? Miten kasvaa tuossa rakkaudessa? Aikamme on täynnä henkistä ja hengellistä kasvua. Ja viime tai tämän kesän evankeliumilla tulossa kuuli myös voimakasta kasvukritiikkiä. Ennen kaikkea siitä, että se kasvu ei lähde meistä itsestämme. Jos me yritämme kasvaa rakkaudessa vai kilvoitellen, että kasvanut rakkaudessa, rakasta rakasta enemmän, se ei onnistu. Evankelista Liisa Hemmär jokaisessa tilanteessa sanoi, on vain yksi suunta kohti Kristusta. Arvon jälkeen ei ole mitään muuta suuntaa kuin kohti Kristusta. Ja kun me katsomme Kristusta, Pyhä Henki saa tehdä meistä työstään. Yksin armosta Pyhä Henki antaa meidän rakkautta. Ei mitenkään omilla voimillamme, ei mitenkään omalla kipotuksellamme. En malta olla kertomatta kertomusta englantilaisesta kirkkoherrasta, jonka tapasin pari vuotta sitten itse asiassa nyt vain retriitissä. Hän oli niin kuivakka englantilainen herrasmies, joka puhui täydellistä kuningattaren englantia. Hän pukeutui sellaiseen englantilaiseen takkiin ja oli niin ja kaikki mahdolliset oli niin englantilaista herrasmies, joka voi olla hyvin kuivakka herra, mutta hän oli täynnä Pyhää Henkeä. Hän kun hän rukoili hiljaisella äänellä, ihmiset itkivät, kun se Pyhä Henki kosketti niin. Ja sen jälkeen ottaa siististi ne lennä. Here you are my darling. Ei hän voi kuivata kyyneensä. Hän kertoi sitä, että kun hän on nuorena, alavana ja innokkana pappina saanut maalaisseurakunnan Englannissa, hän olisi tietysti koota lisää ihmisiä kirkkoon kylällisistä. Ja innokkana miehenä hän ensimmäisenä
koulutti seurakuntalaisia viemään evankeliumia eteenpäin evankeliointiin. Moniakin teistä on koulutettu evankeliota. Ja kun ihmisiä kouluttaa evankeliointiin, totta kai jonkin verran oppiaineen perille ja ihmiset kutsuvat muutamia, uusia ihmisiä tuli seurakuntaan. Sen jälkeen hän päätti, kun taas alkoi hikua, innostaa ihmisiä kutsumaan uusia ihmisiä evankeliumaan. Ja taas hän innosti, oli oikein intoa täynnä, vaikka kuivattu mies olikin. Ja taas ihmiset innostuivat, kutsuivat muutamia ihmisiä. Ja sitten hän ymmärsi, että todellisuudessa ei kysymys ole koulutuksesta, eikä innostamisesta, vaan kysymys oli Jumalan työstä, armosta ja pyhästä hengestä. Ja niin vähän saarnassaan kerran opettikin pyhällä hengellä täyttymisestä. Ja sen jälkeen sanoi, kaikki, jotka haluavat täyttyä pyhällä hengellä, olkaa hyvät ja tulkaa tänne eteen rukoilla puolestanne. Tuona päivänä puolet kirkkokansasta tuli eteen. Kirkkoherra rukoili. Porukkaa täyttyi pyhällä hengellä. Ja se mullisti tuo seurakunnan. Koska kun pyhä henki koskettaa, kun pyhä henki täyttää ihmisen, ei häntä tarvitse kouluttaa kertomaan Jeesuksesta. Ei häntä tarvitse keinotekoisesti innostaa kertomaan Jeesuksesta. Palaa ja niin täynnä intoa Jeesuksesta. Että kun on kaikille pakko mennä kertomaan, kun tämä Jeesus ja kun se Jeesus on ihana. Ja kun pyhä henki vielä neuvoo, miten sitä Jeesuksesta kertoo, sopivalla tai jopa sopimattomalla tavalla. Tämä asia ja seurakunta alkoi täyttyä ihmisistä. Hyvät ihmiset, siitä te tiedätte, että herätys on lähellä. Luterilaiset papit saadaan sovettavat pyhällä hengellä täyttämisestä. Se ei tee kutsuta ihmisiä. Sitä ei vaan kannata tehdä tuosta vaan oppikirjassa, niin sanottiin vain kun pyhä henki kutsuu siihen. No minä tietysti olen vähän tämmöinen fanaattinen innokas kaveri, niin välittömästi tuota piti kokeilla. Ja järjestettiin pari vuotta sitten ensimmäiset ekaalit tallipäivät. Ja sitten vaan rohkeasti opettamaan pyhästä hengestä ja kutsua ihmisiä eteen täyttämään pyhällä hengellä. Voi hyvää päivää, kun siinä oli niin orpo olo. Niin tässä tämä nyt sitten on ja nyt näiden pitäisi täyttyä pyhällä hengellä. Ja minähän tässä vaan olen eikä kukaan ole. Ja ei ollut mitään muuta kuin rukoilla ihmisten puolesta. Ja kului itse asiassa 1,5 vuotta. 30 ihmistä siinä edessä oli, eli kun yksi sitten kertoi, kun jutteli hänen kanssaan, niin että hänelle itse asiassa talvipäivät olivat mullistava kokemus. Ja silloin kun rukoilti sitä pyhällä hengellä täyttymistä, hän tuli, ei kokenut yhtään mitään. Mutta seuraavalla viikolla hänellä oli valtaisen kamaa lukea Raamatun sanaa. Ja hän kaipasi seurakunta yhteyteen. Hän oli sitten ollut satunainen kävijä, mutta sen jälkeen hänestä tuli seurakuntaan. 1,5 vuoden kuluttua siis saattoi todeta, että Jumala oli toiminut yhdessä ihmisessä. Ja halleluja ja kiitos, että Jumala armossa on tehnyt näin. Rohkaisen teitä, rukoilkaa. Mutta kaikki on Jumalan varassa, me olemme siinä niin hyvän paikalla, koska todellakaan mikään ei voi tulla meidän voimastamme. Vielä yksi Raamatun kohta, joka johtaa meitä rukoukseen. Kohde, se on annettu tänne seurakunnalle. Se on toisen korinttolaiskirjeen 13:4. Tämä ei kalkolaisen luin. Paavali kirjoittaa Jeesuksesta. Hän oli heikko, kun hänet ristiin naulittiin, mutta Jumalan voimasta hän elää. Mekin olemme heikkoja, koska olemme hänen liitettyjä, mutta yhdessä hänen kanssaan me elämme Jumalan voimasta ja te saatte sen tuntea. Elämme Jumalan voimasta ja te saatte sen tuntea. Kristus ristillä on niin heikko kuin voi olla, mutta siitä ei ole uskon armolahjaa annettu. Näkee kolkata ristillä voittaja, joka voittaa synnin kuolema ja perheen vaaran. Heikkoudessa on Jumalan voima. Silloin kun olemme heikkoja, emmekä yritä omassa voimassamme kouluttaa tai innostaa toinen toisiamme viemään evankeliumia. Hän oli heikkoja, Jumala meistele mihinkään, täytä meitä pyhällä hengellä. Silloin hänelle tilaa, silloin hän voi meitä täyttää, silloin hän voi meitä käyttää. Elämme Jumalan voimasta ja te saatte sen tuntea.
Se on suuri lupaus. Te saatte sen tuntea. Ja usko, että se on Jumalasta tälle seurakunnalle tänä viikonloppuna. Te saatte tuntea tuo Jumalan voiman. Jos sinä tänään halajat Pyhän Hengen kosketusta, jotta sinun rakkautesi Jeesukseen, eli usko syntyisi, tai saisit kokea parantumisen ihmeen, tai vapautumista muusta tuskasta, älä jätä rukousvartioon väliin. Tai voidaan myös pienissä ryhmissä rukoilla siellä toinen toistemme puolesta. Älä jätä rukousta väliin. Sillä kun Jumalan sanaa julistetaan, niin kuin se on ja seurakunta on lisää. Jumalan valtakunta ilmestyy. Mutta se kaikki on armoa. Ei kukaan meistä, vaikka olisi Jukka Jämsen tapainen guru, voi luvata, että nyt Jumala tekee tätä ja tätä. Vaan kaikki on armoa. Ja koska se on armoa, ei meillä ole mitään syytä kerskata siitä, mitä me saimme Jumalalta. Mutta myöskään ei katkeroitu siitä, että tänään en saanut sitä, mitä toivoin. Raamatun oppi on yksinkertainen. Ensimmäiset tulevat viimeisiksi ja viimeiset ensimmäisiksi. Se, joka tuntuu Jumalalta kaiken saavan, jää kuitenkin viimeiseksi. Ja se, josta kerta kerran jälkeen tuntuu rukouspalvelussa, enkö minä kelpaa Jumalalle, juuri hän nousee ensimmäiseksi. Se on Jumalan suurinta armoa. Se on taivaan todellisuutta. Jumala tarjoaa vain armoa ja armoa ja vielä armoa armon päälle. Rukoileva seurakunta saa vain anoa tuota armoa itselleen, toinen toisilleen. Voimme vain kääntyä kohti Jeesusta ja armoa.